sitten hoidellaan vihuja. Duunataan vihuja, niin kuin mun kaveri joskus sanoi. Sitten mennä ai, oli muuten aika tarkka tyyppi. Kuka siellä huusi? Välkyvä valo. Moi. Mites sulla menee? Ja että silleen. Toi, että muhun osu, niin on kyllä vähän niinku bullshitti. Shitti. Näin. Sulitkin sinä. Sulitkin sinä, Ashley. Ja miksei? Kyllä toi voisi yhtä hyvin paskoa ihan kokonaan ja sitten miettiä, että pääseekö takaisin vaiko eikö pääse. Just. Ne tappoi itsensä ja sit niinku ne tappoi Ashley. Ah. Autosave oli tässä. Okei, ehkä mä jätän Ashleyn tonne jonnekin nurkkaa piiloon. Voit jäädä vaikka tänne. Ja vartioimaan niitä arvokkaita nappuloita sinne. Pystyks mä ampuun näitä täältä? Kun mä taisin... Joo. Jaha. Ne taitaa tulla. Tulkaa vaan. Mitä te pojat teette? Tappu kaverinsa. Oi oi. Räjäytti täällä kaiken.
niinku mitenkään hirveä fiksuja. Joo. Un forastero. Sano mulla ammuksi. Onhan noita. Kyllä kestäviä. Niin kuin normaalillakin vaikeusasteella. Mitäs se antoi? Incendiary granate. Aha. Aha. Rituaali. Rituaalimurha. Joo, siinä on se viimeinen. Se menee tähän. Tuosta saa varmaan ihan kohtalaisesti rahoa. Rahoa, rahoa. Ja niin joo. Voisin ottaa tuo Ashleyn kanssa. Sitä ei välttämättä kannata jättää tonne. Mitään ei näy. Hetkinen, välkkyykö tuo joku? Ei siellä mikään välkkynyt. Mulla välkkyy päässä. Oho. Uhu, uhu, ammuksia. Vai sieltä tempiammuksella mä en tee yhtään mitään. Ei kyllä rifleilläkään, mutta sama kai säästää. Ai jaa, sä et pysty ostamaan first aid sprayta, jos sulla on healing itemeitä. Ilmeisesti. Se tulee vaan, jos sulla ei ole healing itemeitä. No. Eipä sillä väliä. Mä olisin muutenkin käyttänyt sen ensimmäisenä, koska sitä ei pysty yhdistämään mihinkään. Noi muut on semmosia, mitkä, jos mä löydän yellow-herppejä, niin voin yhdistää. Onks täällä linnunpesi? Linnunpesi. Onks tää se ambush-paikka nyt sitten? Sillain. Joo, hyvä. Me tiedetään, että me ampussataan, kun joku on kirjoittanut sen lapulle ja jättänyt sen löydettäväksi kokonaan. Aha. No en mä kyllä halunnut tänne mennä. Ashley, go hide. Yeah. Ashley, go hide. Okei. Okay. Moi.
boss battle. Mä olis varmaan kannattanut painaa toi. Ehkä. Ehkä olis kannattanut painaa. You are dead. No. Mun kannattaa painaa nappulat, niin ei kuole. Hasta luego. Hasta luego. Hasta la vista. Aha. Se olikin kaunis kaveri. Ilmeisesti Hyi soomari! Miks musta tuntuu, että tuli tehos tohon aika hyvin? Sitten sai achievementin. Näin. Tärkeetä. No, spinelli. Ai, menetinkö mä hipareita tuosta vielä? Ole silmä. Vähän niinku vihjaa, että mulla pitäisi olla temppi. Nämä oli nämä kaikkea, mutta en mä kyllä tarvinnut yhtään mitään. Oi. Tuo on hyvä. Tuokin on hyvä. Yhdistetään nyt saman tien. Mä en oikeesti kyllä tarvinnut yhtään niinku mitään. Siis se oli niinku... Oliko se kolme noita vai kaksi noita? Eiku kolme joo. Kolme incendiary granadeja ja sitten toi
niinku periaatteessa yksi, no pari pistooliammusta ja räjäytti sen tynnyriin sillä. Ja... Se oli oikeastaan niinku siinä. No, nyt on kaikki. Kai. Are you okay, Leon? Joo. Olen. Olen ok. Leon on aika törkeä, se ei vastannut yhtään mitään sille. Toinen kysyy, onko se kunnossa? Ei sano mitään. Fuck you, bitch. Törkimys. Sä saat ostaa multa. Noin. Paljon sä nyt tarjot näistä? Eikö tätä nyt pysty yhtään nopeampaa menemään? 20 000 ja 20 000. 26 pineliä. What are you buying? Mulla on aika paljon rahaa. Enkä mä tiedä oikein mihin sitä käyttäiskään, kun nää on ihan hyvät aseet, mä tykkään käyttää näitä. Tää lähinnä se, että en mä oo tarvinnut muuta. Ei tarvinnut ammuskella ketään. Nyt mä pääsen tänne. Ominous Castle. Hei, tuo on joku tyyppi. Oikeastaan parikin tyyppiä. Leonin kädet tärisee. Tuun nyt sääkin sieltä vielä. Siinä on aika hankala osua. Tuu nyt vaan. Agarrelo! Käristyminen on tapahtunut.
Huh. Rahaa. Ei saamari. Täältä tuli koko jengi. Ai! Ne nyt aikoo niinku... Joo joo. Okei, nyt. Mä en halua diilata noitten. Noitten lonkerohirviöiden kanssa. Siitäkin tuli totta kai. Onko enempää? Hyi. Velvet Blue. Ai, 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 ai. Ai niitä tulee niinku vielä lisää. Ja nyt ne juoksee kaikki kuolemaansa. Tai sitten ei. Mierda! Jaha. Se oli siinä. Mä oon kuollut jo 7 kertaa tässä pelissä. Huhhuh. Normaalilla vaikeusasteella. Takaisin ei ole pääsyä. Jos ne olisi ovelia, ne olisi laittanut tänne jotain luuttia. Nyt ei oo. Viistoista. Kastutta 500. Käärme! Saatana. Ainakin se antoi tollasen. Onhan joku kultaharkkoja. 5 000. Mitäs mä ammunto? Ei mitään. Spinner.
Morjes. Sulla jotain uutta. Got some rare things on. What are you buying? Oh. Iso loota. Kiitos, kiitos. Kiitos. Is that all, stranger? Toi vois ostaa kanssa. Thank you. Blacktail. Mindthrower. Pitäisikö muistaa joku? Tuon sniperin nyt kyllä pois ostaa. Paitsi että... Noin nyt saa siirtyä tuosta pois. Siksi aikaa, että mä saan. Näin. No, nyt mulla on sniperi. Ja siihen tarvii ostaa skouppi. Minkälainen tää ase on? Mä en ole koskaan kattonut. Tää on skouppi. Thank you. What are you buying? Mindthrowerinkin pystyisi upgradeaan. Tavallaan kiinnostaisi tietää, minkälainen se on. Okei. Okay. Punisheria ei pysty. Mutta entäs shotguni? Capacity. Mulla taitaa olla ladattu se, eikö se ookin? Reload speed. Juu. Thank you. Firepower. Juu. Thank you. Niin on nyt maksimissa toi. Mitä sniperi? Reload speed. Joo. Thank you. Capacityä ei vielä. Sitten vasta kun se on nollissa, niin ammukset. Niin. No vedetään toi firepowerikin. Thank you. Miksei? What are you buying? Come back anytime. Ooh. Nyt on sniperi. Joo, eli noihin capacity. Nyt vähän järjestellään mun inventori. Näin. Tulee kaunista. Sitten menoksi.
Onks vaan? En täällä mitään aarteita nyt heti ole. Tuolla on. Aika hälyttömästikin vielä. Mut se, että noita aarteita on, niin se ei tarkoita sitä, etteikö täällä olisi semmosia ammuttavia pikkutavaroita. Noin vaan isot. Joo. Se on vasta 2 tuntia. Oikeestihan striimasihan mä eilenkin niin 4,5 tuntia. Melkein 5 tuntia. Se on kato, näinhän sitä vähän niinku pitääkin. Että edistyy. Ja aika rientää, kun on hauskaa. Tässä on rifleammoja, niin tää vähän niinku vihjaa sitä, että näitä kannattaisi varmaan... ...snipata. No ei niissä yleensä eikä 2 tuntia nyt oikeesti vielä riitä siihen, että joku löytäis sitä, jos ei edes tiedä, kuka sä oot tai tuu kattoo. Mä varsinaisesti nyt striibaakkaan sen takia, että joku tulis. Nyt mitenkään erikoisesti. Vaan se, että jos nyt joku sattuu tulee, niin se sitten tulee. Ja hei, tärkeintähän on se, että sä edes oot täällä. Haha. Headshot. Tärkeintä on se, että Jerru on täällä edes katsomassa. Mielestäni täällä pitäisi olla enemmänkin noita. Silloin oli erittäin kaunis ääni. No katsois, että... Se on tärkeintä sen takia, että on edes yksi tyyppi katsomassa täällä. Missä ne vihutaan? Mä oon ihan varma, että sä jotenkin pystyt näitä ampuun täältä alempaakin. Vai muistaaks mä ihan oikeesti väärin? Kyllä taidan muistaa väärin. Ei niihin taida tosiaan olla mitään niinku turvallista paikkaa ampua. Kun noi on tuo piilossa. Brr. Toimiiko toi? Okei. Okay.
Ei mun pitänyt reloadata. Nyt kaikki niinku loppu yhtäkkiä kuin seinää. Ha! Siellä olikin itemiä. Mä ammuin vaan niinku yhden tynnyrin ja kaikki lopetti. Se tynnyri oli siellä jossain muualla. Onko se joku, että niitten johtaja... Johtaja kuoli, niin... Ne menetti toivonsa elää. Ei, meidän johtaja kuoli. Nyt me täytyy sitten varmaan lopettaa tää homma tähän. Jäädään seisoo ihan tyhjän panttina tänne. Okei. Okay. Mitäs sä oot puuhaillut koko päivän siellä, Jerrua? Kun sä ihmettelet tommosia noin vähäisiä striimauksia. Himskatti. Kuulee jotain ääniä. Haha. No siis, mä oon striimaillut. En mä nyt mitään oikeastaan muuta ole. Kävin lenkillä ja... Miks täällä kuuluu hoilaamista? Kuulen ääniä. Kävin lenkillä ja kaupassa ja... Sitten mä... Tein kaikkea jänskää ja... Sitten mä striimaan. Tässä nyt striimataan mihin nyt... Jaksaakaan. Täytyy vähän niinku edistyäkin tässä. Siis... Mä kuulen niinku hirveeltä hoilaamista, mut ketään ei näy missään. Oi, siellähän niitä on. Kaverit on siellä. Aika hyvä. No en mä nyt niin myöhään, se on aika myöhäistä, kun pitää jaksaa herätäkin aamulla. Mutta johonkin asti varmaan tekee. Kato, tuolla on joku mäntti. Täällä on joku mäntti. Kukas mies? Sillä on joku naamari. Naamio. Tuu vaan. Ja iso viikate. Hähä. Nyt se ei voinut mitään mun peittele. Mutta en mä oikein keskiyhässä, on aika myöhäistä. Mutta johonkin iltaan asti. Et edistyy. Yhdestä kuoli. Joo. Liukastuu vähän aina noihin banaanikuoriin nää tyypit. Noitten ei kannattaisi juosta noin kovaa kyytiä, kun nämä banaaninkuoret joka paikassa tulee yllättää.
olisi ollut tommonenkin. Banaanin kuoret joka paikassa, niin... Joo, joo. Mitäs täältä löytyy? Gold Bangle. Eihän tätä pysty mihinkään yhdistämään. Ei. Gold Bangle. Velvet Blue. Mitäs täällä on? Oi. Saa maksimihipareita tuon. Aha, niin mun voi noin pitänyt tehdä kyllä. Eipä tuo tainnut kyllä mitään ollakaan enempää. No niin. Pyöritä sitä vipua. Pitääks nyt ampua? Aika hyvä kuvakulma. Jerru tykkää. Joo. Ruohoa vaan. Ruoho. Jerru taitaa tietää tommoset jutut, kun se niistä puhuu, eiks niin? Eiks niin? Jerrusta on muuttunut lehmä. Tykkää ruohosta. Oi, siellä oli. Lehmä on Niklas. Nikke tee on lehmä. Niinkö? Welcome. Tervetuloa. Katsotaan uutta. Riotkan. No tää kyllä mitään muuta on. Hetkinen. Mulla on vaan 13 näitäkin. Mun piti edelleenkin käyttää noi. Leon, where's your current location? We decided to lay low in a castle, but it looks like it was a bad move. Meaning? Well, it appears that this castle's also connected with the Los Illuminados. They must not get many visitors here, because they're giving me one hell of a welcome. Sounds bad. I have an idea, Leon. I need you to... What? Repeat, Hunnigan. Great. Just my luck. Uh-huh. Hunnikani ei pystynyt oikein vastaamaan, puhumaan. Tässä on Mona Lisa. Taideteos. Ja rahaa. Toinen Mona Lisa. Otetaan Platinum Swordi. Ja se pystyy laittamaan takaisinkin. Tässähän selvästi on pusle. Mitä?
my god. Oh my god, sieltä tulee lisää. Hirveä jengi. Ei, Ashley! Älkääs nyt. Ai niin, näitä pystyy vetämään tällä supleksilla. Irti. Mä kyllä yritin, mutta... No ainakin mä voin käyttää tää. Älkää suotta nyt. Mä tuun! No, mä yritän tulla. No olisit lyönyt niitä nyt, Ashley, etkä vaan ollut tommonen... avuton. Mä en onnistunut pelastamaan mun tyttöystävää. No mä tein sen ihan tahalta, eli siis niinku... Kato, mä näytin, että mitä tapahtuu, jos niinku... ne saa sen kiinni. Ja nyt mä tiedän, mitä... Ette kyllä ota Ashleytä enää. Joo. Siis tää... mä ennemmin ammuin sen, kun annoin niitten viedä sen. Mä ennemmin... Mä se oli sillai... Leon oli sillai niinku, että... No, jos mä en saa sitä, niin ei kukaan muukaan saa. Okei, nyt Ashley. Älä sitten tuu kidnapatuks. Täällä ei oikein mitään turvallista paikkaa, nää yrittää niinku... Nää ensinnäkin kiertelee niinku... Otetaan rahat tosta. Nää jää niinku tänne jonnekin nurkkiin tuijottelee. Hoi! Siis ne yrittää niinku... Nää on ovelia tyyppejä. Ne yrittää niinku kierrellä... Kato selkää ja tonne... Siis se oli vielä siinä ja sit se niinku otti sen pois.
Nää niinku pyörii ympyrää täällä vaan ja yrittää tulla mun kimppuun. Mä vaan tapan. Ai joku oli mun selän takana siellä. Okei. Okay. Multa loppu pistooliammukset ensimmäistä kertaa tässä niinku... Varmaan koskaan. Eli se tarkoittaa sitä, että järeet aseet käyttöön. Ai, tai ei sittenkään, kun mä sain pistoolin ammuksen. Ääniä kuuluu. Jotain mongerusta. Hehehe. Se ei osaa arvata, että mä oon. Ajaa. Se oli niitten bomo. Aa. Puzzle ratkaistu. No, ei se mitään, vaikka Ashley on vähän heikoilla. Ei se tuo kuole, eihän. Eihän. Tai se melkein kuolee jo yhdestä iskusta muutenkin, niin kai sillä väliä on, vaikka se on tolleen. Vai mitä? Joo. Kyllä, kyllä. Aha. Katskene. Leon. Louis. I've got something for you guys. Kato. What? Oh shit. I must have dropped it when I was running away from them. Dropped what? A drug that'll stop your convulsions. Look, I know you're carriers. You've been coughing up blood, right? Jo. And you. Yes. Damn it! The eggs have hatched. We don't have much time. What are you talking about? I have to go back and get it. Let me come with you. No. You stay here with Leon. He's better with the ladies. I'm sure. Jo. Naisten mies. It makes me feel better. Let's just leave it at that. Naisten mies Leon. Mitähän se niinku salailee toi Louis? Sille tulee parempi olo, kun se auttaa meitä. En ylety. Luki. Ovi auki. Mikäs mies täällä on? Hei, onko sä ihan kunnossa? Mikä se oli? Aha. Tuleeko tänne lisää?
Onko lisää? Tuo on tynnyri. Onko lisää? Hirveästi ääniä. Hyi saamari. Hui. Oh. Joo. Näiksää. Yritti snipata mut. Saamari. Aha. Täällä oli joku sankari on tuon nurkan takana yrittää niinku... No, väisti! Oli kyllä aika niinku... Se oli suoraan jostain... kodista tai jostain niinku yrittis dodgea. Pysy sää siinä, Ashley. Ei! Sinne jäi rahaa. Saankohan mä tuota mitenkään? Tässä on niin tuhottoman hidas välillä tää... sensitivity. Se ei ollut mitään. Sekään ei ollut mitään. Jaha. Kilpimiehiä. Ei. No. No. Pystytkö sä käyttämään niinku suoraan tuosta Ashleyä? Voisin hiilata tuota Ashleyä, että... Ei nyt tapahdu mitään. Mitään semmoista niinku ikävää. Äkkiä pakoon! Ei saamari. Siitä tuli super. Superhirviö. Hui. Joo.
Musta tuntuu, että vaikka sillä olisi täydet hiparit, niin joku jos aivastaisi sen vieressä, niin se kuolisi, kun se on vähän tommonen. Se on vähän tommonen. Avuton. Onko enempää? Joko vihut loppu? En mä tiedä. Joku päivästä kai voisi pelata. Mutta en tiedä koskaan. Mikäs kikattava kakkiainen siellä on? Onko se Jerru? Jerruko tänne peliin on tullut kikattaa? Starting to wonder when you might notice us. Who are you? Me llamo Ramón Salazar, the eighth castellan of this magnificent architecture. I have been honored with the prodigious power from the great Lord Saddler. I've been expecting you, my brethren. No thanks, bro. My, my, we've got a feisty one. If you care for your own well-being, I suggest you surrender yourself and simply become our hostage. Mahin. Mr. Scott, you can give us the girl because you're not worth a penny, I'm afraid. You can die. Mahine ja kaksi kaverusta. I'm never turning into one of them. Never. Got that right. We'll find a cure. Niin just. Aha. Kato, näin Jerru kannattaa tutkia. Löytyy aina kaikkea jänskää. Tosi, eikö toi olisi näkynyt kartassakin? Mä en oo kattonut edes karttaa taas, niin kuin ties kuinka moneen aikaa. Joo, se olisi näkynyt kartassakin. Lukittu toiselta puolelta. Eli on aika selkeää, mihin ne mun haluaa menee. Täällä on pusle. Tai en tiedä, onko nyt pusle oikeastaan, voiko sitä sanoa, mutta... Tuommoinen kuitenkin. Save.